Tuleva Mannerheim, ristinritari ja suomalainen sotasankari Kaarlo Kullervo Laitinen syntyi 15. huhtikuuta vuonna 1920 Nilsiässä. Kuten monen muun suomalaisen sotilaan ja marskinritarin tapaan, Kaarlo kasvoi maalla, maatilalla ja hän suoritti kansankoulua sen verran mitä vaadittiin ja tämän kansankoulun jälkeen nuorena miehen alkuna hän työskenteli kotitilallaan, maatilahommissa sekä sitten metsätöissä. Armeijan hän suoritti talvisodan jälkeen vuosina 1940-1942 Jalkaväen koulutuskeskus Kutosessa. Kaarlon armeija-aika oli hieman normaali pidempi ja se myös poikkesi aika paljon meidän nykyihmisten armeijasta. Nimittäin osan hänen varusmiespalveluksestaan hän suoritti täydellisessä sotapalveluksessa. Kaarlo palveli koko hänen sota-aikansa tässä kuuluisassa jalkaväkirykmentti 8:ssa, lempinimeltään Ukko-rykmentissä. Sen verran tästä rykmentistä täytyy sanoa, että Väinö Linnan kirjoittamassa sotaromaanissa Tuntematon sotilas kuvaillaan nimenomaan jalkaväkirykmentti 8:n vaiheita. Kommentoi tonne alas, että ootko sä lukenut tämän sotaromaanin? Tai sovitaanko niin, että jos sana Tuntematon sotilas on sulle tuttu, niin painahan tuota alalaidassa olevaa peukkua ylöspäin videolle. Tosiaan Kaarlo ei ottanut osaa talvisotaan, sillä armeija hän ei ollut vielä tuolloin käynyt, mutta jatkosodan aikana hän toimi taistelulähettinä, ryhmäjohtajana sekä sitten joukkojen varajohtajana. Jalkaväkirykmentti 8:n riveissä Kaarlo kerkesi näkemään massiivisen pitkän taistelureitin aina Saarivaarasta pohjoisrintamalle saakka. Kaarlo oli sotilaana erinomainen ja hänestä haluttiin tehdä Mannerheim-ristin ritaria heti jatkosodan ensimmäisenä syksynä, mutta tuolloin esitys ei mennyt läpi ja hän ei ristiä saanut. Vajaa vuosi myöhemmin jalkaväkirykmentti 8:n komentaja koetti uudelleen nimittää Kaarloa ritariksi. Nimitysperusteessa kerrotaan, miten Kaarlo oli Gooran taistelussa joukkojen varajohtajana johtanut joukkojaan kärjessä ja konepistoolin kanssa kaatanut yksinään kymmeniä vihollisia. Lisäksi tässä esityksessä kerrotaan suhteellisen hauskasta tapahtumasta, joka osoitti Kaarlon rohkeuden, mutta myös järkevyyden. Joo, Kaarlo kyllä suolasi kymmeniä vihollisia konepistoolillaan, mutta patruunoiden loputtua se oli mahdotonta. Samaan aikaan, kun tässä taistelutilanteessa Kaarlon aseesta paukut olivat loppu, niin vihollisjoukot yllättivät hänet. Kaarlolla oli edessään nyt tiukka paikka. Edessä melkein kosketusetäisyydellä oli vihollisia ja hänellä oli kädessään ase, jossa ei kuitenkaan ollut patruunoita. Kaarlo teki sen, mitä ihan kaikki eivät välttämättä uskaltaisi tehdä. Hän nimittäin alkoi tyhjällä aseellaan osoittamaan vihollisia ja karjumaan niin kovaa kuin suusta lähti. Viholliset jämähtivät paikoilleen. Kaarlon sotakaverit tulivat hätiin ja viholliset saatiin vangiksi tähän tyyliin. Uskokata jälkää, mutta näistä nimitysperusteista huolimatta esitys ei vieläkään mennyt läpi eikä ristiä tullut. Kolmas kerta kuitenkin sanoi toden ja ritariesitys meni sentään läpi. Myönnytysperusteissa 23. elokuuta vuonna 1942 kerrotaan, että Kaarlo on sodan alusta lähtien toiminut erinomaisesti ja kylmäpäisesti vaikeissa tilanteissa taistelulähettinä ja ryhmän johtajana. Muun muassa kerran yhtenä pimeänä yönä vihollisen sotilas oli hyökännyt pistimen kanssa Kaarloa kohti, mutta lopputulos oli pienen väännön jälkeen se, että Kaarlo itse tuhosi vihollisen tällä vihollisen omalla pistimellään. Kaarlo yleni jatkosodassa ihan hyvän malliin. Hän yleni kersantiksi jatkosodan alussa lokakuussa 1941, kersantiksi tammikuussa 1942 ja ylikersantiksi itsenäisyyspäivänä vuonna 1943. Ton Marskin ristin lisäksi Kaarlo sai muitakin kunnianosoituksia. Hän sai muun muassa ensimmäisen ja toisen luokan vapauden mitalit ja neljännen luokan vapauden ristin miekkoinen päivineen. Mä oon saanut tätä Kaarlon tarinaa tutkiessani sellaisen kuvan Kaarlosta, että hän oli tämmöinen aika uhkarohkea sotilas, joka kyllä aika montakin vihollista otti pois päiviltä,
Mutta kuten useissa näissä sankaritarinoissa on se kääntöpuolensa, niin se on tässäkin. Carlosis soti uhkarohkeasti koko jatkosodan ajan, haavoittumatta kertaakaan koko sodan aikana, mutta Lapin sodan aikana Carlon matka päättyi Suomen entisten aseveljen saksalaisten luoteihin. Carlo oli nykyisen Pellon kunnan alueella Lapin sodan ensimmäisen kuukauden aikana 16. lokakuuta vuonna 1944 ja hän sai tehtäväkseen lähteä selvittämään kahden partion kokoisen joukon kanssa, että oliko heitä lähellä sijaitsevan taloryhmittymän luona saksalaisia. Saksalaiset kun sattuivat tuolloin käyttämään poltetumaan taktiikkaa, eli he polttivat ihan kaiken minkä taakseen jättivät ja tästä johtuen suomalaisissa heräsi sitten epäilyksiä, että olisiko lähellä olevassa taloryhmittymässä vihollisia, koska näitä taloja ei oltu poltettu. Carlon partiot pääsivät tämän polttamattoman talon luokse, jolloin Carlo normaalin tapansa esimerkkiä näyttäen lähti kahden miehensä kanssa kärjessä kohti taloa tutkimaan, että onko siellä saksalaisia. Suomalaisten epäonneksi talossa oli saksalaisia, jotka alkoivat ampua suomalaisia kohti heti, kun he näkevät nämä. Tässä rytäkässä Carlo sai luotisuihkun vatsaansa, joka valitettavasti vei hänen henkensä. Hän kaatui 16. lokakuuta vuonna 1944 vain 24 vuoden ikäisenä nuorena miehen alkuna. Niinpä Mannerheim-ristin ritari ja uhkarohkea sotasankari ei koskaan päässyt näkemään rakasta kotimaataan sodan päätyttyä. Rauha hänen muistolleen. Carlo on haudattu Kuopioon Hatsalan sankarihautausmaalle. Itse löytämieni tietojen mukaan kotiin jäi kaipaamaan vaimo, joka odotti Carlolle lasta, joka syntyi sitten 1945. Tässä Carlon tarinassa on hyvinkin paljon samaa, mitä muiden sodassa kaantuneiden Marskin ritarien tarinoissa on. Hän oli uhkarohkea sotilas, joka ei selvästikään pelännyt kuolemaa, mutta valitettavasti se on lopuksi koitunut hänen kohtalokseen. Carlon tie Mannerheim-ristin ritariksi oli sinänsä aika pitkä, kun lukee hänen hylättyjä esitysperusteita. Lopussa kuitenkin Carlo sai palkinnon ja risti myönnettiin hänelle. Viimeisimpien tietojen mukaan tämä Carlon risti on jollain keräilijällä kokoelmassa tallessa. Sellainen oli Carlon tarina. Tässä vaiheessa tätä videoa mä pyytäisin sua tilaamaan tämän mun kanavan. Se on sulle ihan täysin ilmaista ja molemmat meistä voittaa. Nimittäin tilaamisen ansiosta sä näet jatkossakin nämä mun videot. Videot, joiden aiheena on asiat, joita ei koskaan saada unohtaa. Kiitokset just sulle katsomisesta. Painaahan vielä tuo peukku ylös ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on morjes.